koska meidän seuraan on saapunut suomalaisen elinkeinoelämän Gandalf ja talouspolitiikan mielipidevaikuttaja primus inter pares Björn Wahlroos. Nalle, sua on aina yhtä vaikea esitellä, kun ei oikein tiedä, että minkälainen litania tässä kohtaa pitäisi esittää ja sitten lopputulos on jotain latteita tyyliin mielipidevaikuttaja. Mutta tervetuloa nyt kuitenkin. Miten sä itse kutsuisit itseäsi? Mä preferoin tittelivalinnoista majuri. Majuri Wahlroos, tervetuloa. Joo, tämä päivän aihe on saanut innotuksen tästä sun kirjasta Sateentekijät, joka on kieltämättä erittäin hyvä kuvaus muun muassa siitä ajasta, milloin Suomi murtautui tämmöisestä, mä itse kutsun vajaamuotoisen markkinatalouden ajasta. Ja jotta siitä päästiin irti, niin sehän niin kuin ainakin kansantaloustieteilijän silmiin se vaati kyllä tämmöistä yritys- ja tuotantorakenteiden muutosta. Ja sitä tapahtui just sieltä 80-luvun jäljiltä ja tapahtui 90-luvun alkuna. Ja se, minkä takia on kiinnostavaa kuulla näitä sun näkemyksiä, oli se, että sä olet niin kuin tekemässä monilla toimialoilla näitä tämmöisiä keskeisiä yritysjärjestelyjä. Eli tavallaan sä olit tässä voidaan ajatella, että sä oot ollut tämmöinen kapitalismin airu. Niin sä olit siis irrottamassa Mandatumia itsenäiseksi pörssiyhtiöksi ja siitä alkoi tietyllä tavalla suomalaisen yrityskapitalismin uusi luku, jos näin sopisi sanoa. Mandatumissa te järjestelitte osakeanteja, pääomalainoja, suunnittelitte yhtiöiden puolustusstrategioita, vihamielisiä valtaajia vastaan ja olitte tietysti mukana suurten yhtiöiden fuusioissa. Silloin järjesteltiin pankkeja, energia-alaa, teknologiayrityksiä ja tietysti yhtenä suurimmista metsäteollisuusyrityksiä ja sen jäljiltä meillä jäi sitten jäljelle siinä vaiheessa 4 isoa, Enso, UPM, Kymmene, Metsäliitto ja Myllykoski. Eli miten tämä investointipankkiulottuvuus niin kuin muutti tätä suomalaista bisnestä? Se on niin kuin se iso kysymys, että missä määrin näiden omistusrakenteiden muutos oli hyödyllistä niin kuin tälle koko kansantalouden kasvulle ja missä määrin tässä oli kuitenkin kyse vähän tämmöistä nollasummapelistä omistajajärjestelyjen osallistuvien toimijoiden kesken, ostaja, myyjä ja välittäjä ja siinä isot rahat liikkui. Oli tietenkin fuusioita ja muita yritysjärjestelyjä, jotka meni niin sanoakseni pieleen, jotka tavallaan edusti tämmöistä nollasumma-tyyppistä tulemaa, mutta kyllä mä väittäisin, että otettaessa tämä isompi kuva yli tämän 1990-luvun, jonka taustalla tietenkin oli 2 suurta asiaa. Meidän verotuksemme muuttuminen niin, että avoir fiscalin kautta niin ei aina, oli aika helppo järjestää asioita niin, että verolasku ei muodostunut kohtuuttoman suureksi. Ja toiseksi olimme juuri liittynyt Euroopan unioniin ja Suomi maana, jonka seurauksena muun muassa rajaylittävät fuusiot tulivat ei ainoastaan mahdolliseksi, vaan helpoiksi toteuttaa. Sitten tämän kaiken taustalla oli 3, ja tämä on vastaus sun kysymykseesi. Suomen talous, hän oli pitkälti, ainakin sen vientiosa, rakennettu Neuvostoliiton taloudesta tosiasiallisesti riippuvaiseksi. Eli se klassinen niin kuin Wärtsilässä ja monessa muussa yhtiössä mainittu periaatehan oli tämä 80-20 periaate, 20% viennistä pitää mennä Neuvostoliittoon ja siitä tulee 80% voitosta, joka tavallaan kuvasi tätä asetelmaa. Koska idän kauppa oli vaihtokauppaa, niin sitä valvoi lisenssivarasto ja se edellytti sitä, että ainakin 80% jonkun toimitetun tavaran, sen kotimaisuusaste oli ainakin 80%. Ja nyt te voitte, jos vähän mietitte, ymmärtää, mitä tämä tarkoitti. Tehottomuutta ainakin. Käsittämätöntä tehottomuutta, kun Suomessa piti tehdä valtava määrä semmoisia raaka-aineita ja välituotteita ja instrumentteja ja herraties mitä, jolla meillä ei ollut mitään luonnollisia edellytyksiä. Me tehtiin surkeita kopioita jo maailmalta. Meidän piti rakentaa kokonainen terästehdas Raaheen vaan, jotta saataisiin laivaterästä levyjä, jotta voitaisiin tehdä laivat tarpeeksi kotimaista ja näin päin pois. Ja tähän johti täysin järjettömiä juttuja, kuten se, että villayhtymä, joka tuotti villakangasta, pidettiin pystyssä varmasti 20 vuotta syvästi tappiota tekevänä. Ja jotta tästä tehottomuudesta päästiin eroon, niin vaadittiin just näitä omistusjärjestelyjen muutoksia. No ne tuli pakolliseksi, koska niin kuin kävelivät vastaan, kun oli monia firmoja, jotka joutuivat täysin muokkaamaan itsensä uudelleen. Toiset menettivät suuren osan bisniksestä, puhumattakaan kannattavuudesta. Ja tämän seurauksen ne eivät enää ole elinkelpoisia tai ainakaan tuntui siltä.
tietenkin tämä idänkauppa oli myös johtanut siihen, että kun se oli niin kannattava ja tehokkuusvaatimukset oli aika vaatimattomia, niin meillä oli konglomeraatteja, siis tämmöisiä yhtiöitä, jotka teki aivan mitä helvettiä tahansa, anteeksi tuo sana, ja joiden niin kuin seurauksena niiden tuoteportfolio oli niin kuin aivan käsittämättömän leveä, ja tietenkin mikä johti siihen, että skaalaetuja ei ollut missään, jolloin tietenkin niidenkin nämä vähemmän hyvin toimivat niin kuin divisioonat piti myydä jonnekin muualle ja järjestellä se koko homma uudelleen. Idän kauppa oli yksi hirveän tärkeä syy sille, että Suomessa oli tosi suuri tarve muuntua 90-luvun aikana. Liike-elämässä suhteellisen hyvin menestynyt Warren Buffett, hän on kritisoinut hyvin pitkään aika voimakkaasti investointipankkeja siitä, että ne tekee järjestelyitä järjestelyiden vuoksi, koska niistä tietenkin lankee palkkio. Ja hän on sanonut, että investointipankit on kasino tai ne on rahamaailman korttihuijareita. Mä siteeraan häntä. Wall Street tekee rahaa muruilla, jotka putoavat kapitalismin pöydältä. Investointipankit eivät tee rahaa, ellei joku ensin tee jotain konkreettista. Pankkiirit tekevät paljon enemmän rahaa silloin, kun ihmiset pelaavat uhkapelejä, kuin silloin, kun ihmiset investoivat. Mitä sä vastaat omahan orakkelille? No tämähän ei itse asiassa ole hirveän omintakeinen johtopäätös. Jokainen kunnon kalvinisti, jopa jokainen kunnon luterilainen on samaa mieltä. Rahaa saa tehdä vain niin kuin otsa hiessä ja lapio kädessä. Ja että ainoa oikea raha on se, joka tehdään niin kuin tehtaassa tai jotain vastaavaa. Warren Buffett on itse hyötynyt valtavasti siitä, että meillä on tämmöinen investointipankkien ja pankkiirien pyörittämä paikka, jota kutsutaan pörssiksi. Ja tietenkin se tosiasia, että hänen käsittämättömän kalliita, koska hänen kieltäytyy splittaamasta Berkshire Hathawayn osake, jonka hinta nyt alkaa olla noin $500 000 kai yhdeltä osakkeelta dollaria, niin sen voi rahaa tarvittaessa, niin sen voi myydä pörssissä. Mä oon melko varma, että Berkshire Hathawayn osakkeenomistaja useimmat tai ainakin hyvin monet lähtis kävelemään, jos niitä osakkeita ei missään pörssissä voitaisiin myydä. Itse asiassa välittäjät, erilaiset neuvojat, ideoiden heittäjät, erilaiset innovaattorit, joista investointipankkiirit on yksi semmoinen pieni alaperhe. Nehän on saanut yhä suuremman roolin meidän modernissa yhteiskunnassa. Katsokaa meidän digitaalista maailmaa. Sehän koostuu pääasiallisesti informaation välittäjistä ja teknologioiden kehittäjistä, jotka niin kuin maalaa taivaanrannalle jotakin, jotka eivät ollenkaan tee työtä mikään lapio kädessä, vaan ne ajattelee. Äsken puhuttiin siitä, että kun 80-luvulla yritystoima oli tehotonta, niin puhutaanpas nyt sitten hetki sen aikaisesta ja sen jälkeisestä talouspolitiikasta, että se, mitä 90-luvun alussa tapahtui, niin tämä lama niin tavallaan antoi tämmöisen iskun ja sitten tavallaan se ajatus on se, että kun tämä oli kuitenkin ennen kokemattoman vaikea tämä tilanne, niin se ehkä sitten tarjosi tämmöisiä mahdollisuuksia tai painettakin tämmöisiin ennakkoluulottomiin ratkaisuihin. Mainitsit avoir fiskaalin yritysveron hyvitysjärjestelmän. Joo, tämä on niin kuin hyvä esimerkki, joka varmaan toisissa olosuhteissa ei olisi ehkä mennyt läpi. Onko tämä johtopäätös, joka joskus on esitetty, niin onko Suomessa niin kuin tilanne se, että tämä talouspoliittisiin reformeihin ei päästä, ellei olla riittävän liemessä ensiksi, että pitää saada kunnon kriisi aikaan, jotta saadaan isoja kantavia ratkaisuja aikaan? Mä olisin hyvin kiitollinen, jos edes tuo pitäisi paikkaansa. Nyt mun mielestä me ollaan oltu kriisissä 15 vuotta ja kuitenkaan ei ole saatu mitään ratkaisuja aikaiseksi. Eli tässä on kai tämä logiikan, nämä peruskäsitteistö, välttämätön ehto tai riittävä ehto. Mä oon varma siitä, että kriisi on välttämätön ehto, mutta nyt näyttää siltä, että se ei ole riittävä ehto. Oletko sitä mieltä, että tämänhetkinen taloustilanne on kriisin mielessä yhtä vakava kuin 90-luvun alun? Mä pidän sitä vakavampana. Oho. Ja se ei johdu siitä, että kiistatta 90-luvun alussa sä näit enemmän kriisiä katukuvassa johtuen siitä, että meidän sosiaalinen turvaverkosto oli silloin löyhempi, tulonsiirtoja oli vähemmän ja erilaisia korvauksia oli vähemmän kuin mitä niitä on tänään. Sä et näe sitä tänään kaupunkikuvassa, sä näet sen valtiontalouden alijäämässä. Toisin sanoen silloin potilas oli päällepäin enemmän sairas, nyt se sairaus on sisällä ja sitä ei pysty ulospäin havaitsemaan yhtä hyvin. Onko tämä No se voit sanoa, mutta siinä on vielä se lisä, että kaikki tämä näkyy tänään. Valtio ottaa tämän laskun tästä kaikesta ja me kaikki veronmaksajina
Minä tietenkin maksan veroni Ruotsiin pääasiallisesti, mutta joka tapauksessa te kaikki veronmaksajana viime kädessä maksatte laskun siitä, että se ei näy katukuvassa, joka ehkä on ihan hyvä asia, mutta pitkän päälle se tietenkään ei tule toimimaan. Mutta ehkä nyt sen verran, että kyllähän 90-luvullakin Suomen valtio velkaantui aivan hurjaa vauhtia. Toki siinä oli uhkana, että saako sitä rahaa. Mutta 90-luvun loppupuolella Suomi on, mä tiedän, mutta 90-luvun loppupuolella on ainoa Suomen ylijäämäinen budjetti, jos mä muistan Sauli Niinistön valtiovarainministerin kaudella oikein, tarkoittain sitä, joka tänäänkin olisi hyvä muistaa, että ei se budjettitasapaino koskaan leikkauksilla korjaannut, se korjaantuu talouskasvulla. Ja se suuri probleema on se, että meillä ei ollut talouskasvua 15 vuoteen. Ehkä tähän taustaan, koko 2000-luvun alkuvuoden niin velkasuhde aleni. Päästiin aika alhaiselle tasolle 2008 mennessä. Mutta Nalle, meillä on ollut eduskunnassa porvarienemmistö 50 vuotta. Meillä on nyt taas porvarihallitus. Ja sä oot sitä mieltä, että eipä taida mikään muuttua. Siis mikä porvareissa on vikana? Onko niistä tullut täydellisen hampaattomia? Ollaanko me jotenkin retkahdettu pysyvästi tällaiseen statismiin, valtiouskoon? Mistä tässä on kysymys? No sä oot itse kerran kauan sitten antanut mulle paperin, joka oli kooste EUn asennemittauksista, jossa noin hieman yksinkertaistetusti niin ilmeni se, että suomalainen kokoomuslainen ajattelee suunnilleen samalla lailla kuin ruotsalainen oikeistodemari. Mä vähän yksinkertaistan. Pitää paikkaa. Ja se on pitkälti totta. Mä oon itse käyttänyt tästä käsitettä vaihesiirtymä. Eli suomalainen politiikassa on tapahtunut semmoinen 3 askeleen vaihesiirtymä vasemmalle, koska se ei ole vain kokoomuslaiset, jotka ajattelevat toisin kuin heidän ruotsalaiset tai brittiläiset kollegansa. Se sama periaate pätee kaikkiin muihin puolueisiin. No näin on, ja tästä syystä Suomessaan sä et kuule näkemyksellistä poliittista puheenvuoroa. Se hetki, kun se tulee, niin kaikki muut löytäytyvät yhteen ja sanovat kovaan ääneen ja syvällä niin kuin tuomitsevalla äänenpainolla. Tuo on ideologista puhetta. Ikään kuin ideologia tai näkemys olisi kielletty ominaisuus poliittisessa debatissa. Pieni lisäys. Mulla on pieni toivo nyt, että tämä on snadisti muuttumassa, ja se muuttuu 2 syystä. Meillä on porvarihallitus, joka ensimmäistä kertaa 15, ainakin 13 vuoteen ymmärtää, että tilanne on vakava, ja ymmärtää myös osin, miksi se on vakava, ja suunnilleen, mitä pitäisi tehdä. Toiseksi, minulla on se käsitys, että jopa demareissa aletaan ymmärtää, että ei haluta 3,5 vuoden kuluttua ottaa vastuuta siitä, mitä silloin on jäljellä. Joo, kun puhuttiin hampaattomista suomalaisista kokoomuslaisista, jotka eivät ilmeisesti kaikki oikein ymmärrä, mitä markkinatalouteen kaikki niissä kuuluu, niin otetaan nyt sitä toista puolta, että eikö ole kuitenkin niin, että siellä duunarikin puolella on porukoita, jotka tavallaan tietää markkinataloudesta yhtä sun toista, yksin osittain sen takia, että Siperi on opettanut, ja ehkä niitä tahoja löytyy helpommin vientisektorilta kuin ehkä muilta sektoreilta. Näin varmasti on. Ongelma on vaan se, että olemme antaneet valtio-oikeudellisesti aivan suunnattomasti valtaa heidän ylimmille edusmiehilleen, eli ammattiyhdistysliikkeelle. Ja sieltä se sana ei aina niin kuin läpi menee erityisen tehokkaasti. Me tiedämme itse asiassa, että yksittäiset AY-johtajat, monet niistä ymmärtää, että tässä tarvitsisi tehdä jotain, mutta kun ne pannaan kaikki samaan huoneeseen, niin se johtava yhteinen näkemys on sitten jotain aivan muuta. Se on ikävä juttu, mutta mä luulen, että varsinkin vasemmalla laidalla niin tämän 4-vuotisen sosiaalidemokraattisen euforian jälkeen, joka nyt dokumentoi lähinnä Paris Fashion Weekille ja muissa merkittävissä eurooppalaisissa tapahtumissa, sen euforian jälkeen olemme nyt siirtyneet vaiheeseen, jossa mä toivoisin, että Paasivuoren kadulla harrastetaan itsetutkintaa ja fundeerausta. Minkälaisena muutosvoimana sä pidät, tai muutosagenttina sä pidät perussuomalaisia, jos lainkaan? Jos kysyt minulta puolueesta, instituutiona ja rakenteena, ja sanoisin, että eipä kummosenakaan. Mutta jos alat puhua minun kanssani yksilöistä, ja enkä aio nyt alkaa luetella niitä täällä, niin olisin taipuvainen sanomaan, että siellä on tapahtunut jotain hyvin merkittävää. Timo Soinin vasemmistopopulismin jälkeen osa perussuomalaisten johdosta on tänään intellektuelleinta suomalaista poliittista johtoa, mitä pystyt suomalaisesta puoluekentästä löytämään. Ihan muodollisestikin koulutustaustaltaan näitä slaavilaisen filologian tutkijoita ei niin kuin hirveän paljon muualla ole. Ja tietenkin Jussi Halla-aho ei ole ainoa henkilö, johon mä viittaan. Itse asiassa vähimmilläänkin mä sanoisin, että perussuomalaisten johto on erittäin
raikas tuuli ummehtuneessa suomalaisessa poliittisessa debattihuoneessa. Mennäänkö politiikasta nyt sitten talouteen ja ehkä nyt kansantalouteen hetkeksi, niin se osa tutkijoita, jotka ovat kiinnostuneet ja tutkineet innovaatioita ja talouden kasvua, niin siellä on ollut jo itse asiassa useiden vuosien kasvava ja syvenevä huoli siitä, että tämä markkinatalous alkaa toimia aikaisempaa huonommin. Eli se syynä on se, että sekä globaalisti että kansakuntien sisällä tapahtuu tämmöistä keskittymistä. Kilpailu alkaa hyytyä. Sitten se on rikas kirjallisuus, jossa näytetään, että jos kilpailu tämmöisessä dynaamisessa mielessä hyytyy, niin ensimmäisiä asioita, mitä tapahtuu, niin alkaa tapahtua tämmöisiä vähemmän hyödyllisiä innovaatioita. Miten sä, kun sä oot nyt kuitenkin aika monilla markkinoilla käynyt, niin tuleeko sulle mieleen joitakin toimialoja, jossa tämän kilpailun ja nimenomaan dynaamisen kilpailun puolella on tapahtunut ikään kuin heikkenemistä, ja sitten onko jotain semmoisia toimialoja, jossa tilanne on ollut kunnossa tai jopa parantunut? Tavallaan mä ymmärrän tämän huolen, koska me eletään ihmeellistä aikaa, jolloin amerikkalaisen pörssiindeksin yläpäästä niin kuin 5 tai 10 suurinta firmaa, niitä ei ollut olemassa 20 vuotta sitten, ja ne on aivan giganttisia, valtavia yrityksiä, jolloin tämä vanha hyvä IBM-syndrooma alkaa uudelleen niin kuin ajankohtaistua. Jos mä lyhyesti yrittäisin sanoa, antaa sulle niin kuin makupalan siitä, millä lailla mä tätä ajattelen, niin mä oon täysin vakuuttunut siitä, että eurooppalainen regulaatiohulluus on kilpailulle, taloudelle 10 kertaa vaarallisempi kuin amerikkalaiset monopolit, jos mä vähän pilailen tästä puhun. Minun mielestä byrokratia ja yliregulaatio, varsinkin järjetön yliregulaatio, jota epäkonstitutionaalisella tavalla edistää Euroopan parlamentti, joka koostuu poliitikoista, joille on yksi asia ominaista, eli se, että kotimaissaan he ovat juuri ne poliitikot, joista kaikki muut halusivat päästä eroon ja siksi valitsivat Brysseliin. Parlamentti on luonut itsestään koneiston, jossa nämä kotimaassaan epäsuositut poliitikot säätävät kotimaassaan vielä epäsuositumpia regulaatioita, jotka sitä paitsi perustuu täydelliseen ymmärtämättömyyteen siitä, miten sanokamme metsätalous tai jotain vastaavaa toimii. Eli minulle se suuri mörkö ja suuri vaaratekijä niin kuin kilpailun, talouden kehittymisen ja avoimen markkinatalouden, liberaalin markkinatalouden kehittymisessä on kyllä regulaatio, eikä amerikkalaiset jätteyhtiöt. Jos vielä lopuksi sanoisin, että jos mä katson talouden suoritusta ja mä myönnän, että me kuitenkin puhumme suhteellisen lyhyestä ajasta, sanotaan 10 vuotta tai jotain tällaista, niin kyllähän tavallaan amerikkalaisen talouden suoriutuminen antaa pientä tukea tälle minun väitteelle, koska kyllä siellä näytetään olevan enemmän dynaamisia kuin mitä ollaan täällä Euroopassa. Sä sanoit, että epäkonstitutionaalisella tavalla, siis perustuslain vastaisella tavalla. Mitä sä sillä tarkoitit? Se tapa, jolla EUta myytiin, ainakin meille, jotka äänestimme vuonna 1995, mutta myös muuten, se ei ollut totuudenmukainen suhteessa siihen, mitä näemme EUsta tänään. Parlamentti tekee kaikkensa tehdäkseen EUsta federaalisen valtion, ja se toimii kuin federaalinen parlamentti ja yrittää vielä kaiken lisäksi ottaa mahdollisimman paljon valtaa pois, varsinkin komissiolta, jonkin verran jopa Euroopan niin kuin neuvostolta. Tätä tarkoitan, kun mä sanon, että tämä on epäperustuslaillista. EUllahan ei ole perustuslakia, joten minä en voi tätä näyttää juristinomaisesti toteen, mutta väitän, että tämä yhdistelmä, että parlamenttiin valitaan ne henkilöt, joista halutaan päästä jäsenmaissa eroon siihen, että sille on jatkuvasti siirretty yhä enemmän valtaa, on ollut epäterve ja joka ikävä kyllä synnyttää tilanteen Eurooppaan, joka on kilpailtujen markkinoiden ja avoimen eurooppalaisen vaihdannan kannalta uhkaava. Tuo tärkeä huomio itse asiassa tässä tutkimuksessa on kiinnitetty huomiota, että se kilpailun mittaaminenkin on niin kuin haastava asia. Ja ehkä perinteisen mittaus, jotka on peristunut näihin keskittymisindekseihin näihin, niin on ihan taloustieteilijät on sanonut, että tämä ei ole ehkä ihan oikea tapa. Että se nimenomaan se dynaaminen aspekti on hyvä mittaa. Että ei se haittaa, vaikka joku on hetken aikaa määräävässä markkina-asemassa, jos se vaan on hetken tai se on lyhytaikaista. Mä oon itse asiassa vuonna 1980 kirjoittanut kirjan ja tehnyt tämmöisen ekonometrisen tutkimuksen koko Suomen taloudesta, triviaalein, väleinein, ekonometrisin, no kyllä multivariaatiovalia, mutta joka tapauksessa, jossa juurin käytin keskittymismittareita ja muuta selittämään esimerkiksi kannattavuuseroja ja kaikenlaista muuta, jota siihen aikaan paljon tehtiin. Ja tästä syystä, koska olen tämän kaiken tehnyt, niin voin sanoa, että se on kyllä pääasiallisesti nollatutkimusta. Ne mittarit, joita meillä on niin kuin
kilpailun institutionaalisista määrittäjistä, eli markkinarakenteesta. Ne mittarit ei ole mistään kotoisin, jos haluamme todella dynaamisessa maailmassa saada käsitys siitä, mikä kilpailu, mikä markkina toimii ja mikä ei. Mutta sen verran voi sanoa, että on menty eteenpäin ja ehkä varmaan siellä on vielä matkaa menetä. Niin, varmaankin näin. Ja sitten se jossain vaiheessa se alkaa näkyä sitten näissä kilpailuviraston toiminnassakin, jos me ollaan optimisteja. Siihen vaaditaan kyllä aika paljon optimismia. Laulu 20 perheestä se oli taistolaisajan klassikko ja sinäkin taisit sitä nuorena veisata. Sä kirjoitat tässä kirjassa, että yritteliäisyys ei vaikuta olevan perinnöllistä tai ainakaan sitä kantava geeni ei ole dominantti. Tämä on aika kovasti sanottu, siis tylpästi ilmaistuna, onko perheperimyksen suosiminen tehottomuuden asian ajamista? Onhan perheyhtiö jo itsessään modernin finanssiteorian valossa täysin järjetön konstruktio. Moderni finanssiteoria sanoo sinulle yhden kiistattoman asian, ja se on se, että sijoitukset pitää aina hajauttaa. Se on sen ydinjohtopäätös. Ja tietenkin perheyhtiössä tämä ei ole mahdollista määritelmällisesti. Ja tässä mielessä perheyhtiö on absurdi konstruktio jo lähtökohtaisesti ja täysin riippumatta sukupolvenvaihdoksen tuottamista mahdollisesti lisäongelmista. Perheyhtiö on ollut suomalaisen, niin kuin monen muun länsimaisen maan, teollisen kehityksen ja vaurastumisen ydininstituutio. Mutta se on instituutio, joka kuuluu pitkälti menneeseen aikaan. Niin kuin sanon tuossa kirjassa, useimmat fiksut perheet ovat jo aikoja sitten konvertoineet perheyhtiönsä tavalla tai toisessa hajautettuja sijoituksia tekeväksi sijoitus- tai holdingyhtiöksi. Ja se on luonnollinen kehitys, koska kenenkään ei kannata panna kaikkia munia yhteen pesään. Kun tähän sitten vielä lisätään se, että perheyhtiössä, varsinkin sellaisessa, jossa johtoa ei ole luovutettu ulkopuoliselle ammattijohtajalle, syntyy usein tämmöinen kompetenssikysymys. Niin olisin taipuvainen kertaamaan sen, mitä kirjassani sanon. Se on harvoin voittava kombinaatio. Se toimii hyvin hitaasti kehittyvillä, teknologisesti hitaasti kehittyvillä toimialoilla, kuten maataloudessa, jossa minulla ei ole mitään sitä vastaan, että maatila menee isältä pojalle, koska tuottavuuserot hyvän ja huonon maanviljan välillä on aika pienet. Niin kuin teilläkin on tainnut mennä. Niin kuin meilläkin on tainnut mennä. Mutta kun me puhumme ehkä hieman modernimmasta, monimuotoisemmasta ja enemmän niin yksilön johto- ja kehityspanoksia edellyttävästä liiketoiminnasta, niin tämä on kyllä jo jossain määrin haastava yrittämisen muoto tämä perheyhtiö. Mutta jos palataan vielä näihin varakkaisiin, että meillähän on edelleen osa sellaisia, jotka ovat varakkaita sen takia, että tsaari on kohdellut heidän esi-isänsä jotenkin suopeasti 1800-luvulla. Ja niillä on nyt sitten sitä ikään kuin taloudellista valtaa. Kyllä niitä on niin vähän jäljellä. Okei, niin on ongelma. No, mutta näiden lisäksi tulee ehkä muita, niin näiden etuna on tietysti, ne haluaa tietysti, että verotus ja julkisen vallan kaikki kannusteet niin toimisi sillä tavalla, että se omaisuus nyt säilyy sitten siinä suvussa ja dynastia pystyy rakentumaan. Ja sitten mä tiedän ainakin yksi tämmöinen poliittinen toimi, jolla voidaan näitä dynastioita ikään kuin purkaa tai pitää kurissa. Se on perintövero. Se on samaan aikaan ollut sitten kuitenkin ollut kriittinen perintöveroon ilmeisesti näillä kannustin. Itse asiassa mä olin ekonomistina, siitä nyt on herra kauan sitten, kun niin kuin virallisesti kutsun itseni ekonomistiksi, siitä on 40 vuotta. Periaatteessa sitä mieltä, että perintövero oli niin kuin amerikkalaiset sanoo lump sum tax, eli tällainen könttäsummavero, jota niin kuin ei pysty, joka ei vaikuta taloudelliseen allokaatioon, eli päätöksiin tehdä työtä tai ei tehdä töitä tai kuluttaa sillä tai tällä tavalla. Ja että se siksi oli tavallaan aika ok tai niin kuin vero. Huonompi vero kuin moni muu vero. Juuri näin. Nyt kun olen itse saanut seurata tätä todellakin muusta kuin akateemisesta norsunluutornista, olen alhaalla siellä juoksuhaudoissa, perintöverotuksen juoksuhaudoissa. Mä oon huomannut, että tämä on ihan väärä johtopäätös, koska nimittäin perintöverotus on hyvin helppo kiertää. Ja tuon kiertämisen seuraukset on katastrofaalisen kalliita suomalaiselle veropohjalle, koska helpoin tapa kiertää perintöverotus on muuttaa ulkomaille. Ja se muutto on tänään niin helppo, koska Euroopassa noin puolet maista ovat jo eliminoineet perintöverotuksen. Ja tämä on se probleema, että
kun joku varakas perhe tai yksilö, joka alkaa suunnitella perintöään muuttaa ulkomaille, niin siinähän ei mene pelkästään se perintövero, siihen menee kaikki muut verot, kaikki pääomatuloverot, jos hän on vielä duunissa, niin ansiotuloverot ja näin päin pois, jolloin tämä onneton perintövero tuottaa sen efektin, että sieltä häipyy paljon muuta verotuloa. Sieltä häipyy vieläkin enemmän. Jos me vertaamme Suomea ja Ruotsiin, me huomaamme, että Ruotsissa itse asiassa perintöveron poisto on johtanut siihen, että kapitalistit on muuttanut takaisin Ruotsiin, Hollannista ja Lontoosta. Ja tämän seurauksena, tässä on tämmöinen ehkä ekonomisteille vaikeasti selitettävissä, mutta mulla on sillä ekonomistinenkin selitys. Ne itse asiassa sijoittaa vähän enemmän Ruotsiin kuin tämmöinen kylmä kansainvälinen kapitalisti. Ruotsissa on edelleen paljon paikallisten kapitalisten rahoittamaa sekä teknoyrittämistä että ihan perinteistä tehdasteollisuutta, jota on myyty vähemmän tuonne Aasian kaukomaille kuin Suomesta. Ja nyt ekonomistinen selitys ennen kuin sitten, ettei uskota, että tämä on vaan tämmöistä kapitalismin irrationaalisuutta. Itse asiassa riskit, kun sä sijoitat jonnekin lähimaastoon, jota sä voit valvoa lähes fyysisesti. Sä voit käydä niiden teknojeppien luona. Se on informaatiohallintakysymys. Juuri näin. Informaatio. Mä yritin välttää tämmöistä hienoa termiä. OKF-kirjoja me yritetään välttää. Okay. Ei, mutta sä ymmärrät, mitä mä tarkoitan. Sillä löytyy ihan järkevä selitys sille, kun mä katson mun poikaani, joka reissaa kerran kuussa Intiaan ja Kiinaan katsomaan meidän sijoituksia siellä, niin mä alan ymmärtää tätä paremmin, koska se on aika työlästä käydä katsomassa näitä kaukaisia investointeja. Mutta sä oot sitä mieltä, että nämä laumasta karanneet lampaat saataisiin takaisin esimerkiksi perintöveroa rukkaamalla tai sen poistamalla. Sä et itse kuitenkaan palaisi Tukholmasta tämän voimalla. Mikä sut pitää siellä? Koskaan ei pidä sanoa, ei koskaan. Mutta minun täytyy sanoa, että ikävä kyllä. Multa on kysytty itse asiassa useampikin sekä raskaan sarjan poliittinen vaikuttaja, että jokunen virkamies on kysynyt, että kerro nyt mulle, minkälainen verouudistus saisi sinut takaisin. Ja mä sanoin, että mun täytyy olla rehellinen, että unohtakaa minut, se meni. Ja se johtuu siitä, että sekä mun lapset että lapsenlapset asuu ihan muualla. Että tämä idea siitä, että kaikki perhe ja muuta on täällä, se ei päde minuun. Joten meidän täytyy depersonifioida sun kysymyksessä. Tosiasia on se, että Ruotsi koki 70-luvulla dramaattisen ulosmuuton, jolloin minulle on kerrottu, että 40 000 ruotsalaista muutti yksinomaan Englantiin. Mä en tiedä, pitääkö se, mutta Appa mukana varmaan. No joo, mutta siis jotain semmoista. Ja Englanti on erikoinen maa, koska sä saat siellä 15 vuoden verovapauden kaikille ulkomaisille tuloille, niin kuin no questions asked tavallaan. Ja näistä hyvin suuri osa on muuttanut viimeisen 2 vuosikymmenen aikana takaisin, tai 15 vuoden aikana, kun verotusta on muutettu. Eli vastauksena Matti sun kysymykseen, joo, sä pystyt saamaan nämä pääomat takaisin, sä pystyt rakentamaan takaisin toimivan kotimaisen kansallisen sinivalkoisen kapitalismin, mutta se edellyttää veronmuutoksia, eikä se merkitse vain perintöveron uudistamista, siinä vaaditaan vähän muutakin. Mennään vielä takaisin tähän äskeiseen sitaattiin, jossa sen valossaan kuulostaa vähän siltä niin kuin tämän oikeasti omistavan perimyksen kautta omistavan luokan keskeinen ajuri olisi pelko. Ja pelko siis elämäntavan menettämisestä, arvostuksen menettämisestä ei tule enää kutsuja. Pelkohan on regressiivinen tajunnan tila. Miten se näkyy markkinoilla? En mä ole varma, onko pelko. Pelko ehkä on regressiivinen, mutta pelon ja viisauden väliin vedetty raja on kyllä hyvin veteen piirretty. Tarkoitan sillä, mikä on pelkoa ja mikä on viisautta. Jos mä haluaisin olla poliittisesti korrektia, jos mä haluaisin olla varma siitä, että mä en loukkaa ketään minun suomenruotsalaista ystäväni, joka on koko elämänsä elänyt pienempänä perheyhtiön osakkaana, niin mä tietenkin olisin puhunut enemmänkin viisaudesta kuin pelosta. Mutta probleema on sama. Eli tietenkin varakkaan ihmisen kannalta suurin huoli on aina tuo varallisuuden menettäminen. Ei se ole ihmeellistä. Mietin, Matti, te molemmat itseänne. Mikä on teidän suurin assetti? Ja mä luulen, että me päädymme aika nopeasti siihen, että se on teidän inhimillinen pääomanne. Meidän kaikkien, joskus aikoinaan niin oli minunkin kohdalla, eikö totta? Mä oon niin paljon teitä vanhempi, että se alkaa olla siinä ja siinä, mutta joka tapauksessa.
Se oli kauniisti sanottu, että meillä on vaan tämä hutera viisastelu ja sen varassa koitetaan tässä nyt lipsutella. Joo, mutta jos te kerrotte jollekin henkilölle skenaarion ja sanotte hänelle, että on olemassa niin ja niin suuri mahdollisuus, että joku toimenpide, joka ei ole hänen kontrollissaan, tulee viemään häneltä hänen henkilökohtaisen, hänen inhimillisen pääomansa. Se on aivan kauhea asia, eikö totta? Tietenkin te pelkäätte sitä. Aivan vastaavalla tavalla henkilö, jolla tämän inhimillisen pääoman lisäksi on rahallista pääomaa. Tietenkin se on kamala asia hänelle. Ihan samalla lailla kuin se, että jos meiltä vietäisiin meidän kykymme toimia. Kyllä mäkin lobotomia pelkään jossain. Joo, juuri nämä lobotomia on selvä tämmöinen mahdollisuus. Mä voin keksiä vielä pahempiakin. Mutta siis miten sun ruotsalaiset ystävät? Meillähän ei ole tämmöisiä suuria sukuperustaisia sijoitusinstituutioita. Meillä ei ole Investor Aktiebolaget ja meillä ei ole Wallenbergeja niin kuin Ruotsissa, eikä taida ihan heti muuten tullakaan. Niin Ruotsissa tämä suvussa siirtyvä raha tuntuu menestyvän vähän paremmin kuin meillä ja muistaakseni sunkin mielestä niin nämä nykyisetkin Wallenbergit on ihan fiksua väkeä. Ollaanko me suomalaiset jotenkin heikompaa aineesta? Ei, mutta tämä liittyy vähän skaalaetuun ja se ehkä ei ole niin keskeinen asia, mutta se tosiasia, suuret pääomat voidakseen hyvin, niin pitää elää symbioosissa suuren innovatiivisuuden tai yrittäjyyden, kreatiivisuuden, miksi sä haluat kutsua, kanssa. Ja ne kävelee niin kuin tavallaan käsi kädessä, symbioottisesti toinen toisiaan auttaen. Jos sä katsot, mikä ero Suomen ja Ruotsin välillä on esimerkiksi uudessa taloudessa tässä teknoympäristössä. Suomessa usein puhutaan siitä, että suomalaiset myyvät yhtiönsä aivan liian varhaan, eikö totta? Ja jotenkin heti aletaan etsiä jonkinlaisia populaatiogeneettisiä selityksiä tälle, joka mun mielestä on hölynpölyä. Siinä on hyvin yksinkertainen syy. Ja se on se, että Ruotsissa on riskinottokykyisiä kapitalisteja aivan valtavasti enemmän kuin Suomessa. Eli tällainen teknoyrittäjä, joka on juuri saanut tarjouksen amerikkalaiselta rahastolta, joka maksaa niin ja niin monta miljoonaa hänen firmastaan. Hän voi kääntyä hänen vaan täytyy avata Dagens Industri ja hän voi luetella nämä nimet ja niiden perhesijoitusyhtiöt, joiden puoleen hän voi kääntyä ja sanoa, että mulle on nyt luvattu tämän verran dollareita, että haluatteko te mahdollisesti tehdä tarjouksen. Ja silloin hän usein tekee semmoisen diilin, että tämä ruotsalainen perheyhtiö, olkoon se Investor tai jotain pienempää, ostaa 1/3 tai 40% hänen firmasta, hän jää vielä sinne ja se jää ruotsalaisen omistukseen. Kun täällä näiden kapitalistien puuttuessa nämä suomalaiset teknoyrittäjät aivan liian usein ottavat sen amerikkalaisen tarjouksen ja sanoo, että hyvä näin ja antaa mennä. Tässä oli monta asiaa, jotka mua viehätti, kun mä luin tätä, ja tietysti yksi kansantaloustieteilijänä mua viehätti se näistä radikaalista innovaatioista. Ja kun tätä olen niin tutkinut ja opettanut, niin siellä sanotaan sekä teoriassa että käytännössä, että tämä vanha raha sinänsä ei ole kyvytön tuottamaan innovaatiota, mutta usein nämä vanhan rahan innovaatiotoiminta ohjautuu pikkaisen toisen tyyppiseen kuin uusi raha. Ja tässä ei ole pahuudesta tai tyhmyydestä kyse, vaan se voi olla rationaalista toimia. Ja mä tavallaan löysin nyt tavallaan konkreettista esimerkkiä siitä, mitä me teoriassa siellä puhutaan. Ja siellä on kirjallisuus, jossa puhutaan siitä, että osa innovaatioista, niiden tarkoituksella, varsinkin kun puhutaan rahaa, niiden tehtävänä ei ole niinkään tuottaa asiakkaille hyvinvointia, vaan ne keskittyy enemmän defensiivisesti, yrittää estää uusien yritysten markkinoille tuloa. Oletko sä huomannut tämän tyyppistä vinoumaa, että siellä vanhassa pääomassa enemmän vaan mietitään, että millä tavalla suoraan estetään uusien tulemista? En voi väittää, että mulla tulisi yhtään hyvää esimerkkiä mieleen siitä ja väittäisi, että se on melko marginaalinen ilmiö, joka ei tarkoita sitä, että sun argumentti on väärä. On nimittäin toinen asia, joka on mun mielestä paljon tavanomaisempi, joskin sekin ei ehkä nyt ihan arkipäiväinen. Ja se on tietenkin se, että vanhalla rahalla, jos käytämme tätä käsitettä, on yleensä paljon intressejä vanhassa taloudessa, siellä sun täällä. Radikaaleille investoinneille on usein ominaista se, että ne vie maton alta joltain vanhan talouden sektorilta, eikö totta? Amazon vei
kaupan ja näin päin pois. Ja tietenkin vanhalla rahalla on aivan rationaalinen syy olla rahoittamatta sellaisia projekteja, jotka mahdollisesti synnyttää teknologian, joka vie maton jalkojen alta semmoisella alueella, jossa heillä on paljon sijoituksia. Jos sä omistat esimerkiksi tavarataloja tai jotain vastaavaa, ethän sä halua rahoittaa niin kuin Jeff Bezosia, eikö totta, ottaakseni triviaalin esimerkin, mutta sä voit sitten kehitellä paljon lisää esimerkkejä. Tästä syystä tietenkin sun täytyy olla myös pääomalähteitä, jotka välittää siitä, vetääkö ne maton alta joltain suureltakin etabloituneelta firmalta, jonka sattuu omistaa investor tai joku muu. Jos siis taloustieteessä käytetään termiä, jos olet vanha pääoma, niin sulla on erilaisia tuotantolinjoja. Jos teet innovaation, niin sä kannibalisoit jotain sun omaa tuotantotoimintaa. Kyllä. Ja nuorellahan ei ole tätä. Tähän me on nähty autovalmistuksessa nähty konkreettisesti. Nalle, vielä vähän tällainen henkilöön käyvämpi kysymys. Mikä sun mielestä selittää nykymaailmassa näiden uusien menestyvien ihmisten menestymistä? Me puhutaan näistä kaikkien kipeästi kaipaamista innovaattoreista. Kun taloustieteellinen tutkimus sanoo, että oikeastaan ainoa, mitä me pystytään seulomaan esiin, on se, että pitää olla aika hyvät matemaattiset kyvyt ja sitten pitää olla hyvät sosiaaliset vuorovaikutustaidot. Että näiden yhdistelmä on se niin kuin se killer application. Niin tämä matematiikkapuoli on varmaan aika selvää, mutta miten nämä sosiaaliset vuorovaikutustaidot sun mielestä tarkoittaa bisneksessä? Taloustieteen terminologialla kysehän on informaatioverkostosta. Jos haluat keksiä hyvän idean, olkoon se fuusio tai jotain vastaavaa, siis jonkun tämmöisen järjestelyidean tai sijoituskohteen, hyvän sijoituskohteen, niin tietenkin ratkaisevaa sun toiminnassa tehokkuudelle on sun asemas siinä informaatioverkostossa ja sen verkoston laajuus. Ja silloin tietenkin, mikä määrittää teissä, minussa, normaalissa ihmisessä sen saaman informaatiomäärän tässä verkostossa? Joo, yksi tärkeä elementti siitä on, kuinka monta ihmistä viihtyy sen kanssa, istuu lörpöttelemässä tämän henkilön kanssa ja tarjoaa hänelle ideoita, näkemyksiä, informaatiopalasia. Tämä on se, mitä luultavasti tutkimuksessa kutsutaan sosiaalisuudeksi tai jotain vastaavaa. Ja mun mielestä on hyvin helppo ymmärtää, että henkilö, joka pystyy uimaan tässä tietoverkostossa tehokkaasti ja keräämään niitä palasia, menestyy paremmin. Sitten matematiikka tulee luultavasti siinä, mä en ole varma, että matematiikka teknisenä tieteenä on logiikka laajemmin. Juuri näin, mä olisin logiikka, kylmä harkinta ja niin kuin rationaalisen johtopäätöksen vetäminen. Lujuuslaskenta. No jotain tällaista, koska me ollaan varmaan kaikki tavattu jossain vaiheessa elämäämme tämmöisiä luontevia sosiaalisia verkostujia, jotka ovat kategoriaa lounge lizard, niin kuin amerikkalaiset sanoo, joilla vain on tämä sosiaalinen ominaisuus, eikä yhtään tätä, mitä te kutsutte matematiikaksi. Ne eivät yleensä myöskään niin kuin onnistu. Ja sitten me ollaan tavattu näitä puhtaita matemaatikkoja, jotka tietenkin voivat tehdä loistavia matemaattisia johtopäätöksiä ja papereita, mutta jotka... Niiden kanssa ei lähdetä mökille saunaan. Juuri näin. Jolloin mun mielestä on itse asiassa aika hyvä tapa sanoa, että menestyminen on jonkunlainen kombinaatio rationaalisuutta ja sosiaalisuutta. Hyvä. Vaihdetaan vielä ihan lopuksi teemaa hetkeksi. Puhutaan huippuajankohtaisesta teemasta ja katsotaan vähän Suomen rajojen ulkopuolelle. Globaalistihan on nyt käymässä niin, että USA:n ja Kiinan teknologinen poliittinen skisma on johtanut siihen, että teollisuuspolitiikka on palannut takaisin ryminällä. Ja amerikkalaiset ovat siihen lähteneet ja heidän reaktionsa on heijastunut Eurooppaan ja ensimmäisenä täällä Macron alkoi vaatia valtion tukia ranskalaisille yrityksille. Saksalaiset on tajunnut, että he on jäänyt teknologisessa kehityksessä, tuotekehityksessä jälkeen ja nyt he yrittää oikaista takaisin kärkeen massiivisilla valtion tuilla. Niin tässä niin näyttää, että tässä on tämmöinen kilpa, niin kuin te sanotaan, kilpailu kohta pohjaa ja mitä mieltä sä oot, näet sä sitä, että tämä politiikka toimii niin, että ne, joilla on rahaa, niin ne ovat nyt sitten siirtynyt tämmöiseen tehottoman, holtittoman investoinnin puoleen. Ja sitten iso osa muita, ja näihin muihin meitä kuuluu ehkä nämä Pohjoisen Euroopan pienet maat, niin me vaan sitten seurataan tässä huuli pitkänä vieressä, että mitä tässä tapahtuu. Tietenkin teidän kuvaus tästä on sinällään oikea ja tämmöistä kehitystä tähän suuntaan on
on selvästi merkille pantavana ja sitä on nähty. Mä en kuitenkaan ole samaa mieltä, että tämä on niin kuin ihan hurja tämmöinen käännös. Ja tämä mä sanon sillä kokemuksella, mitä minulla hiukan on tullut teollisuudesta, kun puheenjohtaja, pitkään puheenjohtamani yritys UPM-10, jolla on paljon liiketoimintaa Saksassa, jonka ilmiönä olen hieman saanut tutustua erilaisiin valtion ja muiden tukimuotoihin Saksassa ja menemättä yksityiskohtiin voin vain luvata teille, että niitä on ollut massiivisesti jo aikaisemminkin. Saksa niin kuin Ranska on erikoistunut EU:ssa keksimään jonkun yleiskäsitteen, jonka alle ne voivat ujuttaa toivomiaan subventiotoimenpiteitä ja väittää, että ne on kaikki EUn hyväksymiä. Saksasta on ollut Energiewende, eli energiakäännös, jonka nyt on konkurssissa, koska osoittautui, että se käännös meni väärään suuntaan, mutta se on toinen asia. Energiewenden alla Saksassa on miljardeilla tuettu teollisuutta, mitä moninaisimmilla tavoin. Ja nyt minun ei edes tarvitse mennä Ranskaan, jossa ei välttämättä aina keksitä tämmöisiä hienoja käsitteitä. Ranskalaiset on joustavampia kuin saksalaiset, ei tarvitse keksiä hienoja käsitteitä, ne subventoi muuten vaan. Heikolla tuloksella, jos saa näin sanoa, Ranskan talous ei ole hyvässä kunnossa ja Ranskan teollisuus on vielä surkeammassa kunnossa, varsinkin Pohjois-Ranskassa. En olisi huolissani. Historia opettaa meille, että tällainen valtion sekaantuminen ja tukitoimi, ohjaava talouspolitiikka johtaa aina katastrofiin. Siinä tulee jos me ollaan osallisia siinä katastrofissa, niin kannattaahan meidän olla vähän niin kuin huolestunut. No te olette osallisina paljon suuremmassa katastrofissa, joka on Oy Suomi AB, joten ollaan nyt pääasiallisesti huolissaan siitä ja todetaan, että tämä on siihen nähden pieni juttu. No mutta hyvä. Mitä Oy Suomi AB voi tällaisessa tilanteessa tehdä? Me ei voida lähteä kylvämään miljardeja. Meillä on hyvin yksinkertainen ratkaisu. Joka on? Irlannin tie. Nyt elaboroi vähän. Euroopassa on 4 maata, joilla on rakenteellinen kilpailukyvyn niin kuin heikkous. Ja ne on reunamaat. Kreikka, Portugali, Irlanti ja Suomi. Niillä on kaikilla korkeammat kuljetuskustannukset, ne on kaikki ollut suuremman naapurin takamaastossa, eikö totta? Ja näin päin pois. Kreikka, siitä tuli sotku jo varhaisemmassa vaiheessa ja se nyt hiljaa on sieltä nousemassa sieltä kuopasta. Portugali ja Irlanti on jo kauan sitten päättänyt, ainoa tapa selviytyä tässä on kilpailla vielä aggressiivisemmin kuin muut. Suomi on tämän ryhmän ainoa, joka ei ole tajunnut, että Suomen kanssa kilpaillaan verotuksella ja säätelyllä. Irlanti on vetänyt puoleen valtavan määrän amerikkalaisia yhtiöitä ja niiden Euroopan niin kuin holding-yhtiöitä, konserniyhtiöitä, joka on tuottanut Irlannille aivan uskomattoman renessanssin, koska samalla se on sitten tuottanut valtavan määrän yritysten syntymistä Dublinin ympäristöön ja näin päin pois. Portugali, niin kuin tiedämme tästä surullisesta suomalaisesta keskustelusta veropakolaisuudesta, on hyvin paljon panostanut ylempään keskiluokan veropakolaisuuteen ja pyrkinyt sillä lailla eteenpäin pienemmällä menestyksellä kuin Irlanti. Irlannin konsepti on parempi. Nyt siihen kilpailuun on tullut mukaan Italia ja monen muuta. Myytti siitä, että Eurooppa jotenkin pitää verokilpailun hallinnassa on täyttä tyhjää. Itse asiassa verokilpailu on entisestään koventunut Euroopassa ja Suomi ei näytä edes ymmärtävän, että mikä kilpailu on käynnissä. No nyt siis fakta on se, että Suomessa, niin kuin monessa muussakin maassa, nyt kuumeisesti suunnitellaan teollisuuspolitiikkaa. Ja varmaan, en tiedä, varmaan sultakin on virkamiehet kysellyt, että mitä virityksiä siihen pitää, niin onko ymmärsikö mä oikein, että sun vastaus on se, että sikäli kun teollisuuspolitiikka, joka halutaan kyllä määritelläkin aika laveasti, niin se olisi sitten näitä verokevennyslinjoja. Se ei varmaankaan ei tule olemaan, sillä sen pitäisi ehkä olla sitä, mutta ei se niin, ei tule sen takia kysyinkin. No, nyt onneksi Suomessa on niin vähän rahaa, että suoria subventioita näihin hommaan, tarkoitan valtion budjetissa on huonosti rahaa, että mä epäilisin nyt kuitenkin, että tämä ei tule merkitsemään suurta käännöstä suuntaan tai toiseen. Mä oon niin vanhaa, niin kuin minulle nykyään on tullut tavaksi sanoa, että minä muistan vielä kuvaputkitehtaan Valkon, joka oli päätepiste sosiaalidemokraattiselle aktivistilliselle teollisuuspolitiikalle ja minä en toivo Suomeen uutta Valkoa. Tämä on täysin selvä asia. Siis tämä nyt menee surullisen lähelle tätä surullista keskustelua yritystuista ja muuta ja me tiedämme kuinka vaikea mittaaminen oli siellä, koska niin kuin mä silloin, kun
puhuttiin siitä, muistutin, että mehän ei eletä tämmöisessä ekonomistien first best world, eli täydellisessä markkinataloudessa, vaan me kilpailemme maiden kanssa, kuten Saksan, joka sotkee markkinatalouden hintamuodostusta monen tavoin, jolloin meidänkin jossain määrin pitää olla siinä mukana. Millä tavalla, missä? Yksi asia, josta olen varma, valtio on surkea sijoittaja ja valtio on surkea yrittäjä. Ja se johtuu hyvin yksinkertaisesta asiasta. Se johtuu siitä, että valtion agentti, joka siis on joko poliitikko tai virkamies, hänen tuottojakaumansa on aivan toisen näköinen kuin valtion, eli kaikkien veronmaksajien yhteinen tuottojakauma. Se on hyvin yksinkertaista, miettikää sitä itse. Jos joku sijoitus menestyy todella hyvin, poliitikko ja virkamieshän ei saa siitä pienintäkään, sitä pidetään täysin vääränä, jos hän sen saa siitä. Toisaalta, jos se menee vähänkään pieleen, hän saa välittömästi potkut. Ja tämä tarkoittaa sitä, että hänen tuottojakaumansa on aivan toisen näköinen ja paljon epätasaisempi. Se on sekä vino että sen huippu on aivan toisessa päässä. Ja hän tekee aivan toisenlaisia päätöksiä kuin mitä hänen pitäisi tehdä veronmaksajan intressissä. Ja tästä syystä hän välttää riskejä, hän tekee typeriä ratkaisuja vain, jotta hän ei joutuisi maksamaan tämän downsidein, eli saadakseen potkut. Kiinalaiset ovat näkyvästi markkinoineet itseään ja he ovat ilmoitelleet näistä investointihankkeista ja tämä on esimerkki, tämä Kotkaan suunniteltu tämmöinen 2 miljardin akkutehdasinvestointi. Ja mua ja tiedän, että monia muitakin niin kun miettii, että kun me tehdään nyt jälkipyykkiä näistä meidän Venäjä-kaupoista tässä viime vuosina mietittiin, että missä vaiheessa olisi pikkasen ruvettu irtaantumaan, niin näet sä niin kuin huolta siitä, että mitä me 5 tai 10 vuoden päästä nyt mietitään meidän Kiinaa koskevien niin kuin ratkaisujen osalta? No ensinnäkin mun pitää sanoa, että olen aikaisemmin sanonut ja kertaan sen nyt tässäkin. Minun silmillä suuri osa tästä niin kutsusta vihreästä siirtymästä siihen liittyvistä investoinnista, toisaalta tuulivoimaa, toisaalta vetytuotantoon on täyttä huuhaata. Se on huuhaata kahdella tavalla. Se koko teknologia ei toimi niin kuin poliitikot luulevat. Se tulee johtamaan katastrofin tuulivoiman liian rakentamisen ja konkurssien kautta. Vedyn tuottaminen nimittäin ei ole erityisen tehokas energian varastoimisprosessi ja voimme puhua siitä enemmän. Mutta se toinen aspekti, joka minun huolestuttaa, on tietenkin se, että tämmöinen lupaus siitä, että aletaan tukea tai edesauttaa jotain osaa talouselämästä, kuten nyt vihreää siirtymää, sen atrahoi heti. Se on kuin kärpäspaperi, se tuo puoleensa yleensä kaikkein nopeimmin, mutta myös kaikkein epäluotettavimmin toimivat kansainväliset sijoittajat. Jos otetaan sun kiinalaisaspekti, niin Suomessa on vallallaan semmoinen ihmeellinen ajatus, että heti jos se on kiinalainen, se tarkoittaa sitä, että se on Beijingin keskuskomitean niin kuin jonkunlaisella vakuusleimalla varustettu sijoittaja. Näinhän ei ole. Olen itse ollut tekemisissä hyvin lähellä Kiinan kommunistisen puolueen keskuskomiteaan olevan kiinalaisen sijoittajan, jonka kuulin nyttemmin suorittavan 18 vuoden vankeusrangaistusta Beijingissä. Hän halusi ostaa erilaisia yhtiöitä minulta, mutta osoittautui, että hänen liikemiestaitonsa eivät oikein niin kuin päässeet sille tasolle. Sitten kun häneltä otettiin avaimet pois, niin hänen Anbang-firmansa, sillä oli 315 miljardin dollarin tase ja vähän vaille miljardin pääomia, ja voitte arvata, mitä siinä sitten tapahtui. Eivät nämä kiinalaiset yrittäjät ole Kiinan keskusvallan edusmiehiä, ne ovat yrittäjiä ja usein joutuvat kantamaan varsin tiukalla tavalla seurauksen epäonnistumisestaan. Jos me katsomme muita sijoittajia, jotka nyt ovat tulossa Suomeen, meillä on nämä 2 miestä, jotka istuu Karl Johannilla Oslossa pienessä toimistossa ilman penniäkään pääomia, jotka on luvannut terästehtaan Inkooseen ja niitä on monta muuta. Meidän täytyy muistaa niin kuin se, että kannettu vesi harvemmin pysyy kaivossa. Ja jos me nyt yritetään niin kuin atrahoida maailman markkinatalouden tai maailman kapitalismin kaikkein lipeäliikkeisimpiä sijoittajia ja luullaan, että nämä tulevat tuomaan Suomen niin kuin uuden huomispäivän, niin pelkään pahoin, että olemme väärällä tiellä.
Nalle, näin joulun alla on miellyttävää, että sä näytät olevan aika rauhallinen, jopa optimistinen. Sä et usko, että EU hajoaa teollisuuspolitiikan uuteen tulemiseen, että siinä tapahtuu joku sisäinen korruptoituminen ja olemme syvissä vaikeuksissa EU:ssa. Sä et pidä kiinalaisia nyt niin vaarallisina kuin heitä yleisesti luullaan. Maailma näyttäisi olevan aika hyvin hallussa. Tuosta EUsta, niin mun täytyy vain korjata. Mä olen aivan varma, että EU tulee hajoamaan, mutta siihen menee 20-30 vuotta ja se ei tule hajoamaan teollisuuspolitiikkaan. Ja tästä syystä olen tällä hetkellä ihan hyvillä mielin, koska 30 vuoden kuluttua minun ei enää tarvitse olla huolissaan siitä, että EU hajoaa. Björn Wahlroos, me arvostetaan kovasti, että sä saavuit tänään meidän vieraaksi. Kiitoksia tästä keskustelusta ja good jul. Joo, kiitoksia ja hyvää joulua. Hyvää joulua.